siinä semmosia tuossa, mitä pitää muuttua, niin se niin ajetaan tuolla lailla, kato, tuohon tulevan paalin kylykkeen kiinni, ja nyt ajetaan tuolla lailla, että se jääpi rökölle tuohon keulalle tuohon, tuo pikkusen menisi liian pitkälle. Ja tuolla lailla pitää ajeta, että se pikkusen jääpi yli tuo viimeinen paali. Seuraava ajetaan sitten tuolle toiselle puolelle, ja tuota, mitä sitä tehdään. Se on niin painavia nuo paalot, että pelkkiä yhtä puolta ei voi kerätä. Se kuottaa tuon käynnä. Vaikka se tuokin painaa yli 4 tonnia. Se on vielä hyvä korjata, kun se on tuota yksi vasta tehty, niin se on siihen varmaan, tästä pitää ne viat kaikki ottaa pois ja sitten vasta ruveta tekemään nollasarja. Joo. Yeah, just...